keskisaumaa haetaan, kokenut Jari Hilturen nappaa sen kiinni ja viimeisellä pallo maihin ja kyllä on tullut aika hyvän näköinen, se on juoksi, aika verkkainen oli ulkopelisuoritus. Oli, mutta oli siis jo, ei tietenkin juoksuosaisesti tulla, mutta nyt tämmöinen villikin tuli kyllä hyvin. Joo, ja tota, ja oli se ihan niin kuin hyvä suuntainen pussi, mutta ei, kyllä suht kankeilla jalalla näyttäisi Haapajärvi vielä ainakin ottelun alussa olevan liikkeellä. Kyllä kun takavastikaan on kolme juoksua. Angervisto ensimmäisellä tullaan taas. Angervisto keskisaumaa Heikki Siiren rystylle ja nyt pompottaa, mutta saa sitten takapalo otettua, mutta tästä tulee se juoksu, mikä on hyvä juttu. Peltonen tuo, Angervisto lyöjä, 2-4 ja kyllä hoikkaisin ihan oikein, tai Ivra ja hoikkaisin ihan oikein, meni, kyllä, piti kyllä, mennä. Ja tota, sit vaan Heikki se Jere pelasi tilanteen loppuun hyvin ja sai sen palon tehtyä. Katkeaminen tähän taas kuitenkin, jos ei tule niitä juoksua, jos ajatellaan sitten lyömään, niin kyllä se on niin kuin, ja sitten siellä Malinen takaa eteenien, että vaikka yksi juoksu ja yksi palokin tulisi, selkeä Malinen on kärki. Angervisto, Pomel kärkenä. Kumuraa, se on juoksun lyönti. Onko enemmänkin? Ei, loistavasti pelastaa kakkoskoppari. Kakkoskoppari Miika Kanala tekee kyllä nyt game saverin. Siinä Chessmanski tuli kyllä puolittain hölmästi siihen ja Kanala pelastus. Tuli vähän niin kuin liian rauhallisesti. Juu, siis kyllä just näin. Että, ehkä ei tunnistanut kentän kimmosuutta. Varmasti näin, koska olisi tullut vähän räväkkämmin vastaan. Niin. Mutta joka tapauksessa hieno lyönti Angervistolta ja uudesta ahtia hakemaan ihan oikein samaa lyöntiä, mutta nyt ei lähde edes nousemaan. Välirami Kyllönen kuitenkin saa lossipohjaa ja ei tule kolmosluukusta pompulla pinnaa. Uskoisin, että tässä siirretään merkkiä viimeiseen ja lyödään jotain riskiratkaisua. Ei kyllä toisella tulla, väärä pois merkillä keski saumaan, no hoikkaa! Mutta se, että ilman sitä tiputusta, niin tätä juoksua ei olisi tullut. No se voi olla, mutta siellä taas on Ooper ja Hämäläinen ykköskolmossa niin, yhdellä palolla. Olisi tota noin kuitenkin. Mm. No joo, se on ne on valintoja. Siis kyllä itse on kyllä tässä sitä mieltä Kiveltäkin oikein. Lähteekö lyömään tuosta Hiltusen yli vai lähteekö tuonne kakkoshetkellä Salmisen yli lyömään? Toivoisin, että tuosta Hiltusen yli. Sama, se uikin sinne kerran, mutta lähtee lyömään. Se on juoksun paikka. Se on juoksu. Angervisto ymmärtää täällä mennä itse ja pääsee kärjiksi. Näin, Angervisto lyö. Salminen, en tiedä, ei oikein ollut valmis tähän nyt. Ja nyt sitten LP saa johtoaseman, se on iso johtoasema. Ja nyt sitten hoikalla tämä lyöjökerin herkkutilanne, kun pääsee toista juoksuttamaan. Hiltunen on aika kaukana. Olisikohan kääntönäpin paikka tai joku ähkytiputuksen. Tuli se mailan päänäppi ja se vaan menee Salmisen suoraan keskelle, mutta ei saa palloa kiinni. Pomel lähtee kotipesään ja kyllä tällä täytyy keritä, kyllä Pomel kerkeää. Toni Pomel tuo harhaheitolla. Se on tuo Malisen kirous, se on vaikea kolmosvahdille. Oli kyllä täysin onneton lyönti. Onneton lyönti. Salminenkin hämääntyi siitä ja se olisi palannut varmasti, kun se on pallon kiinni. Tai ainakin olisi, näytti ainakin palolta. Paloton ajalla Tommi Angervista. Tässä Aksu pitäisi vaan niin malttaa kiertää. Angervisto pistää kiven väliin. Kanala haukkaa! Tommi Angervisto pistää pallon Mattilan kadulle ja se on 1-3. Ja tässä ei ole edes kiire. Se on Angerviston kauden ensimmäinen jasso ja se tulee aika maukkaaseen paikkaan. Se näki heti, kun Kanala tuleva vastaus, että ei tule ikinä saamaan. Että tämän päivän sitten kun lanasin tuon kentän keskiviikkona tänään, niin se on jotenkin käyttäytynytkin se kenttä niin, että se on ihan hemmetin kuiva tällä hetkellä. Se lana pomppuu ja pomputtaa tuon hiekkaan. Niin se on niin kuiva ja kova tällä hetkellä tuo kenttä, että toi ei ollut edes Angerviston kauden paras kumura. Ja se niin kuin pomppasi korkeimmalle mitä kertaakaan. Mutta aivan fantastinen lyönti. Helposti, tai tietysti niin kuin 4-2 oli taululla ja 5-2 tosta niin pakittamalla. Joo. Ehkä siinä ainakin ajattelee, että kaikki tai mitään. Juuri siis se oli Kanalla siinä ajatuksena juuri, että tuntuu vähän hävinneltä tämän jakso ja niin 4-2 tappioasemasta. Ja siinä oli paikka vielä leikkiä sankaria, mutta se ei ollut oikein lähelläkään. Ja juoksut 10-7. Jerima on loistava pystymailaisilla, pääsee jonkun se. Se on läpi! Oiku, mikä alku. Tulee sitten Vierimaan kunnari niin maukkaaseen paikkaan kuin ollaan voi. Kyllä se
sanotaan näin, että toi Kanala ja Chessmanskin yhteistyö tänäpä, niin oli niin kuin ajan kysymys ennen kuin tuosta menee yksi. Joo, ei. Ei ihan ole raikkaammalla jalalla pojat liikkeelle. Ei. Ei sinänsä, lyönti oli helkkari hieno, mutta ei sinut ainakaan tähän näyttänyt ikinä läpilyöntä. Ei ikinä. Eihän sinne niinku Kanala meni ja en tiedä sitten niinku luuliko, että Chessmanski on tulossa, mutta lopetti niinku kiinniottamisen. Mutta LPlle semmonen alku, mitä tähän kaivattiin ja Kannukselle vähän huonompia uutisia tämän kautta. Ensimmäisellä merkki päällä kolmoslukuun. Se on juoksu, kyllä. Sieltä lähtuu, joutuu paikaltaan suorittaa Rami Kyllönen polttoheito ja ei saa voimaa siihen niin paljon. Ja tässä nähdään syy, minkä takia, mikä oli varmasti niin kuin valita, että miksi, koska kukaan muu LPstä ei tuolla olisi kerinnut.